Sikurikolkko sijaitsee upealla paikalla Kyrösjärven ulottuvalla niemellä Pirkanmaalla. Maisema on luonnonkaunis. Maasto kumpuilee silmiä hivelevästi ja Kyrösjärven kauniit rantamaisemat ihastuttavat kulkijaa. Kylämme tarjoaa oivallisia harrastusmahdollisuuksia luonnonrauhasta tarvitseville. Kylän asukkaina on sekä vakituisia että loma-asukkaita. Viime aikoina lapsiperheitä on muuttanut kyläämme. Rakennustoiminta on vilkastunut. Aktiivisuus kylällä on selvästi lisääntynyt ja se näkyy varsinkin kesäaikana. Kylällä on voimissaan talkooperinne. Kylän yhteiset tapahtumat rakentavat sosiaalisia verkostoja. Kylän virkistysalueiden hoito talkoohommina luo yhteisöllisyyttä. Tänne on helppo tulla ja täällä on mukava elää, kun on matala kynnys kohdata naapureita. Apua tai neuvoja tarvitsevaa autetaan aina. Sikurikolkon kylätoimikunta toimii aktiivisesti kylän asukkaiden edunvalvojana. Sen tehtävänä on ylläpitää positiivista kehittämishenkeä ja vahvistaa yhteisöllisyyttä. Mihinkä sä oot nyt lähdössä? Mä menen uimarannalle sinne talkoisiin. Toivottavasti on väkeä nyt tänään siellä. Puuhommia varmaan tehdään tänäänkin, että saadaan grilliin puita. Moro. Joko te olette aloittanut vaikka 6 vasta piti? Intoa pelkästään. Kävin hamsterissa isämme kanssa sotiin ja tuli mieleen tietämättä vapaa on tämä ollut sillä, tämähän on samantyyppistä maaseutua, mistä mä olen tullut tänne, mutta positiivinen yllätys tässä on ollut tämä tämmöinen aika vahva talkoohenki, kylähenki. Sitten ajateltiin tässä näin, että kun kaikkia talkoita tulee, niin mä oon vähän ollut semmoinen, en mä oikein niin osaa mitään vetää, mutta no, mä oon aina sanonut, että kyllä mä talkoisiin lähden. Kirvestä heiluttaa tai jotain muuta vastaavaa. Niin. Mutta ainut siinä on, että kun pääsee hyvin vauhtiin, niin talkoot loppuu. Ne saa olla pikkusen pitempi. Täällä Kolkolla meillä talkootyö on semmoinen keskeinen voimavara. Ja meillä on täällä niin ehkä vanhin talkoolainen taitaa olla tuo Pertti. Muistatko, miten kauan olet talkoita tehnyt? Voiko niin kauan kuin on kävellyt. Miltä tuntuu? Miltä tuntuu? No niin, silloin jatkakaa, hei. Tässä kastuu kengät. Mä menen perään. Pääsetkö sä siitä? Keskitystä. Ja vielä, jee! Ihana päivä. On ihan täydellinen ilta, että olit opettaa meille tätä frisbeegolfia tänään. Kyllä. Ja sinnehän täällä ai. Oi! 4-0. Hienoa! Hyvä! Hyvä! Meidän kylällä lentopallo pelaatu varmaankin 50 vuotta jo. Kesäsi meidän urheilukentällä, talvisi Valkearuusen koululla sunnuntaisi ollut pelivuoro. Eikö tää nyt sanoa kyläleikko? Joo! Eikö se ole se 10? Oh, ei, 10
10 kilometriä. Lähdetäänkö myötä päivää vai vastapäin? Kuinka sitä tekee? Mennään vaan. Okei. Mennään. Annaks me asutaankin sillä lailla, että pääsee lähtee Tokiovalta pääsee. No niin, se on. Katsotaan vähän reittiä, että onko pitkä matka. Okei. Ei ole enää pitkä matka. Tämä vie vaan loppuun asti. No niin, nyt mennään taas. Hyvä. Tämä ratsutila on meille kyllä enemmän elämäntapa, ei niinkään pelkästään harrastus. Koska me viedään se toinen kerta. Kai me huomenna viedään. Niin. Ei tänään kerkiä oikein. Ei. On niin myöhä jo. Sulla on asiakas. Seuraava odottaa, niin viedään huomenna. Selvä. Niin, kolkolla olen kalastanut noin 10 vuotta ammatikseni ja sitä ennen sivuammatikseni useita vuosia. Ja kaloista, ja varsinkin vähempiarvoisista kaloista, valmistan tämmöisiä täyssäilykkeitä markkinoille. Varattaisiko ensi viikolle vielä uusi palaveri tästä aiheesta, niin ehditään vielä hankkia lisää taustatietoja. Lähdetään saunan lämmitykseen. On se kalasääsky tänäänkin tuolla. Katos tuonne Rajasaaren päälle. Joo, hieno juttu. Tästä sitten vaan kuule tervetuloa. Tervetuloa. Terve vaan kaikille. En mä nyt niin virallisesti tiedä, mutta mä oon tosiaan Liljuksen R-työtain kylätoimikunnan puheenjohtaja. Tänään meillä on erityinen syy juhlaan. Emme juhli vain kesää tai tätä päivää, vaan juhlimme 40-vuotisen Sikurikolkon kylätoimikunnan toimintaa. 4 vuosikymmentä yhteisöllisyyttä, talkoohenkeä ja yhdessä tekemistä. Sikurinkolkon kyläyhdistys on hakenut sinulle joukko ansiomerkkiä tunnustuksena tästä pitkäjänteisestä työstä, jota olet tehnyt kyläyhteisön hyväksi. Me ollaan asuttu nyt Kolkossa suurin piirtein 5 vuotta. Meillä mökki valmistui 2020. Ja sitten mikä on hauskaa, kun tulee tuonne mökille aina, niin kaikki morjestaa siinä Kolkontiellä ja tietysti vielä Pikkutiellä, kun mennään eteenpäin mökille. Että se on tosi mukavaa. Tämän Sikurikolkon yhteisöllisyys, tietysti kun ei tunnettu ketään, kun tultiin tänne, niin on osoittautunut tosi mukavaksi, kun aina kun tarvii jotain, että no mistä saisi vaikka kalaa tai mitä tahansa apua, ne sitten kysyy joltain, niin se joku osaa joko itse suoraan auttaa tai sitten kertoo, että no kysypä siltä ja siltä, niin varmasti aina homma hoituu. Ja talkoisiin on tosi mukava osallistua, että on semmoinen mukava tunnelma ja kaikki löytää jotain tekemistä talkoissa aina. Joo. Ja silloin lepposaa. Niin, kyllä. Toki tehdään töitäkin. Joo. Mä olen mieheni kanssa muuttanut Kolkolle asuun vuonna 1984. Ja vaikka minä olin ensin vastaan sitä, että ei mennyt sinne kuolevaan kylään lähdetä taloa rakentamaan, mutta mies sanoi, että että sinne rakennetaan ja odota 10 vuotta, niin täällä on taloja muitakin. Ja
näin tosiaan tapahtui. Ei mennyt 10 vuotta, kun taloja alkoi tuleen. Vuosi toisensa jälkeen rakennettiin taloja ja lapsia siunaantui kylälle. Ja vaikka Tampereella ollaan käyty koko ikämme molemmat töissä, mutta Ikalinen on vetänyt ja Kolkko on vetänyt, että täällä on ollut hyvä asua ja hengittää.